Vitu sankari. 2009 Summer Festivals. Summer Sprint. Summer Olympics. Kisailijat valmistautuvat henkisesti ja fyysisesti koitokseen. Matka on pitkä, mutta siitä selvitään. Siitä selvitään. Ei kysellä, kun pelataan. Ylös ja tonne ja... No niin. Toimikaa! Aika alkaa nyt! Vesa ottaa Teemu, tee jotain! Ota se kiinni! Enemmän jalka pyörimään, saa juoksut teletappiin! Tota nurmikko on liuka. Mutta Teemu Tule! Teemu juoksee kuin persjalkainen. Otsa kiinni, ei lasketa yksi vielä, Vesa! Sakko! Oppia! Vedit sitten 3 kierrosta. Teit saa -2 minuuttia. Siis. Saisus. Meen. No. Jorki, onko tunnelmia? Pulpa. Mitkä on lähisekuntien fiilikset? Näyttää ihan hyvältä. Noniin, vatsa siitä sisään, rinta ulos. Se Jarvi. Eikö just toisinpäin? Anna mennä. Onko se olla kuin Lasse Vireni? Ei tuu. Ei tuu. Tulee, ei tuu. Ja yksi someri. Vittu, se on väri jo.